No niin, nyt mulla on tää Honton HTR 390 auki. Sinne tippui ruuvi tos eilen tonne lämmitien ja nettien väliin, niin sitten mä samalla avasin tästä, mä ajattelin ottaa tuon pumpun samalla irti tuon imupumpun. No, mutta joka tapauksessa tässä on näitä SSR nyt on 3 kappaletta. Täällä on, nämä menee ihan niin kuin linjassa, että ykköskontrollerille 10 ampeeria, kakkoskontrollerille Altekille 10 ampeeria ja sitten esilämmitykselle 25 ampeeria, mikä vee niitä tehoa. No ne on ne infrapunat, mitkä nyt ei oikein toimi kunnolla. Sitten siinä on pari ajastus. Tää ajastus toimii tonne. Se on niinku, tässä on automaatisoitu, kun profiili menee loppuun, niin sen jälkeen siinä on tietty aika, minkä voi itse tästä määrittää. Se oli aluksi oli 0-60 sekuntia, mutta mä vaihoin tän, onko se nyt 0-30 minuuttia. Eli mä nyt mulla on jossain 5 minuutin kohdalla vaihoisin sen takia, koska mä halusin, että ne puhaltimet sammuu samalla, kun kaikki automaattiset toiminnot sammuu. Automaattiset toiminnot tarkoittaa, että tossa on toi piirilevyn jäähdytys on automatisoitu, sitten toi millä nostetaan noita piirejä irti, toi pumppu, mikä nyt on irti, niin sekin toimii sillä automatiikalla, ja sitten uusi profiili ei käynnisty heti perään. Pystyt vasta käynnistämään sen jälkeen, kun se on se aika, minkä sä oot määrittänyt tähän näin, niin sitten se toimii, niin se menee loppuun, niin sitten pystyt käynnistämään uuden. Tässä on toi äänimerkki, mikä on piipperi, aivan turha ominaisuus, ei mitään käyttöä. Nyt tässä näkyy nämä kaikki. Periaatteessa sen takia mä nyt otin nää. Tässä näkyy nyt tää suutino. Eli täällä on ihan tavallinen fööni, 60 fööni. Sitten on tämmönen kuuma ilma puhalti. Jos joku on purkanut kuuma ilmalta, niin siellä on samanlainen systeemi, mistä se niinku supistuu tähän, missä on se elementti. Sitten täällä on tämmönen alumiininen osa, mutta sinne on laitettu nyt magneetit tänne pohjaan. Näkyisikö, jos me kurkataan. Tällaiset 3 magneettia ja sitten siellä näkyy termopari. Ja sitten tuommoinen peruskuuma-ilmapuhaltimen tuonne ilmahajottaja tuon lopussa. Eli siis 800 wattinen kuuma-ilmapuhalli on toi. Ihan niinku näyttää, että se olisi niinku suoraan kuuma-ilmapuhaltimista tehty tää yläosa. Tää mikä tässä on, niin kuin mä sanoin niistä lämpötiloista, että ne ei pidä täsmää. Niin tässä koneessa on nyt sen takia se ongelma sen lämpötilassa, kun täällä on nyt termopari tulee tänne keskiliitoksiin. Tää se tulee itse asiassa näihin liitoksiin. Täällä se tulee nikkeli kromi, nikkeli alumiinilla. Tästä lähtee sitten kuparilla koneeseen. Ja aina kun tulee tämmönen liitoskohta, mikä on eri metalliyhdistelmiin, niin se vaikuttaa aina lämpötilaan, koska siellä mennään millivolteissa, mikrovolteissa. Joku oliko se 41 mikrovolttia on 1 aste Celsiusta tai semmoista. Kuitenkin niin nämä on ne kohdat, mitkä jos oikein tarkkaan haluaisi tehdä, niin tällaiset kaikki kontaktipinnat pitää sillä, että termoparilta suoraan tuonne kontrollerille johdot, niin välttyy näiltä niin kuin epälämpötila. Mutta sitten jos ne on systemaattisia lämpötila, niin kuin tässä koneessa mä huomaan, että ne ei hirveästi muutu, niin onko sinne nyt sitten mitään väliä, että jos se vähän heiluu. No, tässä on nyt tää näkyy tää mun säädettävä SSR ja se mulla on 2 potikkaa nyt, toinen on niinku hieno säätö ja toinen on niin 470 kiloa, mikä on niinku, millä saa niinku isommat alueet säädetty. No, nyt mä oon huomannut, että ei tässä nyt oikeastaan hieno säätö tarvii, että 470 kilo-ohmi on ihan ok ja sillä pärjää, että yksi potikka jos joskus haluaa. Ja nämä on niille sivulämmitti, millä on tää laite tehty. Tai mä oon niinku puristan sieltä tehot pois. Tähän pitäisi muutenkin esilämmitys vaihtaa. Mä nyt ajattelin käyttää näitä, se on niin hidas toi esilämmitys, että menee kaikki profiilit sen takia. Mut kuumailma toimii ihan täydellisesti, että tohon vaan uudet IR-säteilijät. Itse asiassa nämä 4 on ne pienimmät, mutta jos vaihtaa vähän tehokkaampaa, niin kyllä se saa sen koneen, tästä koneesta ihan hyvää ja nopea. Sitten tässä on niinku, nyt tässä on nämä releet, niinku, mitkä ohjaa paksusähköä, niin tässä on
automaattitoiminnot, kun ne tulee täältä näitä kontrollereita, niin automaattitoiminnot tulee näille. Nää estää sitten, nää kytkeytyy, mä nyt muista mikä reille, olikohan nää yksi yhteen, niin kun nää menee aina täällä tälle ja täällä tälle ja tälle. Tossa joka tapauksessa nää on soketissa, että tästä vaan nyppää soketin irti ja mittaa tuolta, niin kyllä ne löytyy ne pinnitteet ja tuota piirilevyä, emolevyä tarvitsee tuolta ottaa pois. Etu, tässä oli toi pumppu kiinni. Aikoinaan se, mikä pystyy toistamaan piirejä, mutta kun se tiputtaa kaikki, niin mä otin sen tänään irti. Sitten on tässä nämä ohjaukset, tulee kontrollereet tänne piiriin, niin nämä tulee niin kuin ihan linjassa, että tässä on yläpuoli ja alapuoli ja sitten on tuo esilämmitys ja nämä on, niin kuin menee ihan linjassa. Täällä on etupaneeli kokonaisuudessaan, koko etupaneeli, ohjausnappulat ja nippulat. Tämä on vähän omituinen, tai siis omituinen, mutta tämä on tämmöinen erikoinen. Että ne on laittanut sinne paksusähkö ja tasavirran samalle niin kuin ihan vierekkäin. Tuossa on paksusähköä ja sitten oliko ihan tästä lähtee sitten heikkisohjaukset. Ja tuohon taitaa tulla powerilta ohjaukset tuohon noin. Tai ohjaukset kun jännitteet, heikkisjännitteet. Että aika simppeli, siis eihän tämä tämmöistä piirilevyä tarvitse. Kun mäkin olen itse noita viritellyt, niin kyllähän nämä pystyy kytkeen niin kontrollerille, mutta se on sitten aina sen, saa piuhat siistimmin, kun vedetty viirilevylle nämä kaikki liitänyt. Täällä pohjas toi termoparille, se mikä on tämän ykköskontrolleri, niin sä saat sen toisen lämpötilan sinne seuraukseen, niin se on vedetty oikein, tai tavallaan niin kuin, tässä on niin kuin käytetty samaa kaapelia, sitten on liitoskohta ja sitten se menee sinne termoparille ja sitten sillä pystyy mittaamaan. Niin silleen se niinku käytännössä pitäisi tehdä. Mutta aina kun tulee joku tämmöinen liitoskohta, niin kyllä se aina huonontaa sitä siitä lämpötilaa, että se voi vaihtua. Sen takia se on aina parempi, että mitä liitoskohan jälkeen, jos on ihan lyhyet kaapelit ja sitten suoraan mittauksesta ja sitten et liitoskohta olisi se mittapiste, mistä ruvetaan mittaamaan, niin se on aina paras vaihtoehto. No äkkiä tässä vielä. Eli tossa oli toi mun oma tehosäätö. Tässä on tää kuumaliima. Mä viritän kaikki aina kuumaliimalla, jos me tehdään prototyyppejä meidän jaksa piirilevyä. Kun ne joutuu kuitenkin suojaan, niin tolle nyt käy äkkiä nopeasti. Eli tossa on se opto, mikä erottaa, tää toimii 12 voltia nyt, kun mä oon erottanut sen, ja sitten tää Altekin oma jännite, niin mä se ohjaa opto. Niin sit kun mä painetaan napista, niin se ohittaa ton releen, ja mä saan sieltä tehoa niin paljon irti, kun mä haluun. Tässä oli jotain, nää oli noita näitten puhaltimien kontakteja, niin sitten mä laitoin sinne releet väliin vaan, ja ihan simppeli. Sitten alapuolelle joku tommonen, tosta itse asiassa näkyykö, tommonen säätö, PC-tuulettimen säätöyksikkö. Se on ihan tommonen perus, mistä pystyy säätämään nopeutta. Sitten pari kytkin, tää kytki tässä näin, niin ihan perus jännite, viritys ja sitten saa ton laserin päälle. Tuolla taitaa olla, tonne mä oon taas tehnyt, tuolla on toi LM 317 taitaa olla regulaisia. Tiputetaan jännite tuolle laserille. Ja tää on ihan simppeli tää. Minua ohitan tonne. Se taitaa olla just toireille tossa. Mä ohitan sen, että mä saan sen niinku automaattitoiminnan ohi pääsen. Ja sit mä pääsen esilämmittämään silloin kun mä haluan. Eli siitä se menee aika helposti siihen. Nää kaikki soketis. Nyt jos seuraava malli ostatte tai joku ostaa, on kiinnostunut tällaista koneesta, ostaa se R392, niin mä oon nähnyt sieltä kuvia, niin ne ei oo enää näin laadukkaasti tehty tää emolevy. Et nyt ne on semmosia kiinteen releillä. Ja ei oo soketissa enää, että ne on suoraan juotettu piirilevyllä. Et ei oo samannäköinen täältä sisäpuolelta kuin nämä vanhat koneet. Nää oli niitä ensimmäisiä, mitkä tuli tämmöset budjettikoneet. Sitten tästä, no nyt tässä näkee nää. Siinä on toi itse asiassa toi mun, tää on tää termopari.
Taas on se mun referenssi, sitä mä pidän niinku näitä, niitä mä seurailen. Nyt tässä on tää perus sit, tuolta tulee toi alanosle. Tollasessa termo, tää on se alapuolen termopari, mikä ohjaa sitä esilämmöt. Se ei oo niinku kiinni, tossa on tommonen pieni väli. Se ei oo kiinni tossa elementissä. Mut nää on kyllä, nää kaikki keraamiset elementit, kun vaihtais tehokkaampaa elementteihin, niin tää kone olisi, tästä saisi kuulla ihan fiksun vehkeen niin kuin nopeudelta. Nyt mä lämmitän aina siihen 150 tai 140 aluksi ja sit rupeen tekee sitä profiilia, että se kerkee, että kaikki kerkee mukaan. Tämähän on perus, ei tässä ole mitään, ne kytkennät tosiaan, siellä oli käytetty lämpöjohtoa, niin kuin näkyy tässä näin, ei ole mitään paskajohtoa ollut siellä. Ihan hyvin mun mielestä tehty. Kaikki on suojattu ja tää menee tää letku tästä, niin tää on PVC, mutta tää menee tälle piirileviäädyttäjälle, niin se menee sen sivuun, ei sekään oo kuumassa. Mä ite laittanut, mä oon tehnyt niitä ohituksia, otin ton tehon säätöön, niin sit mä oon laittanut silikoonilla, että johdot kärähdä. Ihan hyvin, niin ei mulla tässä mitään moittimista, niin kyllä tän, jos muutamat perusjutut, mitä haluit, jos haluu fiksaa itse, niin nämä on kaikki puristettu nämä apikolla ja hyvin tehty, ei ollut yhtään löysää ruuvia. Täällä on kuuma liimattu, oli kaikki nämä liittimet kiinni, ettei ne tärinästä irtoa. Ainoa, mikä tässä oli, kun tämä tuli tämä kone, niin oli tämä ylä. Nosle ja alanosle, kun se oli varmaan tärinästä tärissy, niin sen linjaus oli tää. Täältä oli jo vääntynyt niinku tää koko laite. Et ne ei täsmännyt, ne ei ollut niinku tasaisia. Ne noslet, kun laittaa tällä tasaan, niin ne ei mennyt tasaan, että se oli vähän killis. Mutta ei se, kun mä työnsin vaatin kiinni vähän ja työnsin takaspäin, niin se oli siinä. Täällä on nää kaikki lukituksia, mitä saa. Joka liuvulle saa lukituksia. Tää on sen takia tämmönen kone, tai mä ostin, olisi, noin mun omat virityksetkin toimii ihan hyvin. Mut kun, jos haluaa päästä helpommalla, niin kyllähän tällaisten kaikkien akseli- ja profiilien ostaminen ja tekeminen ja sorvaaminen, niin on sellainen duuni, että kyllä helpommalla pääsee kuin ostaa. Ja ostaa tämmösen budjettikoneen, mikä on hyvä runko, mikä on laadukkaasti niin kuin tehty tää runko, niin voihan tähän sitten tässä rajat niin kuin mahdollisuudet tehdä ihan mitä vaan. Kuhan ainoat, mikä sitten sen takia mä ostin tänne, että ne on noin kontrollereja. Koska nyt jos ostaa semmoisen koneen, missä on joku kiinalainen firma on tehnyt softaa, joku tietokonepohjainen, niin se voi olla, että sitä on aika vaikea sitten niin kuin lähteä itse jalostaa. Eli että sä saa sitä lähdekoodia, tuskin saat. Tai sitten, että oot niin kova, että pystyt itse koodaamaan niin kuin paremman softa. Tai jos haluat jotain kehittää, niin se on niin vaikea, että lähteä sitten tekemään. Nämä kun on kontrollereilla, niin näissä on kytkentäkaaviot selvät ja siitä vaan kun katsoo kytkäristä ja miettii, jos haluaa jotain tehdä itse, jotain pulssiohituksia tai ihan mitä vaan, niin sehän onnistuu sitten ja pystyt kontrollerit vaihtamaan ja vikahaku on helpompaa ja niin kuin sellainen huoltoystävällisempi kone. Niin kuin tulevaisuudessa, että mä käyn tällä, mä meinaan vetää loppuun asti. En mä tätä hävitä, parantelin. No esilämmitys, kun vielä korjaa ja laittaa sen kuntoon, niin kyllä tää ihan hyvä kone on. Täällä itse asiassa tostahan näkee ton, miten toi toimii toi ylöspäin nousu. Eli täällä on tää tappi, mistä pyöritetään ja sit se on tollasessa profiilissa kiinni. Ja onhan täällä niin kuin jotain semmosia uskomattomia juttuja, mitä kun esimerkiksi toi termopaarin kiinnitys, niin on laittanut sinne tommosen metalli hitsannut tommosen metallipalasen, kun ne paneeli termopaari adapterit tai ne kiinnikkeet, mihin saa sit kiinni, niin ne on kalliimpi, ne on paljon kalliimpi. Mä en tiedä minkä takia. Niin tämmöset, nää ei maksa mitään. Niin sit on tehty tommonen viritys tohon väliin, joka nyt on. Tai en mä nyt, jos on Femma maksaa yksi, niin onko se sitten niin hirveän kallista?
En tiedä, mutta kyllä tuo on vähän omituisi juttu. Ja sitten tämmösiä kaikkea ajastettu piipparia. No, jokaisella on oma tyyli tehdä. Mun mielestä tommoset piipparit, jos sä lämmität piirilevy 250 asteeseen, niin mä luulen, että kukaan ei lähde siitä hyppiä yhtään mihinkään. Että se kattoo se koko prosessin läpi. Tai jos lähtee, niin kyllä mä sanon, että aika heikolla käsillä on sit korjaaminen. Aina voi sattua ihan mitä vaan näissä lämmityssysteemeissä. Et semmonen se on. Eikä tässä mitään ihmeempää. No nyt toi on toi. Tuolta näkyy toi. Tää akseli. Se oli 25 hampainen se. Se tota. Ratas mikä on tuolla. Se on tuolla välissä. Ja sit se tota akseli kohti. Tästä saatiin säädettyä ton. Et mikä on niinku alimmillaan mihin se menee. Kun toi piirilevy. Jos sulla on piirilevy siinä noissa pidikkeissä, niin sä pystyt määrittämään, ettei se tipu sitten alas. Mutta ei mulla ollut ongelmia. Mun mielestä tää on niin jäykkä. Mä en oo mitään rasvaa laittanut näihin. Tää on niin jäykkä, ettei tää niinku liiku, vaikka lämpenee ja laajenee, niin ei tää lähde tippu. Jotkut on valittanut, että tää tippuu, mutta ei mulla ollut mitään ongelmia tän kanssa. Et tää on ihan hyvin. Niin ja tossa on toi laseriviritys. Se on vaan ihan. Mä laitoin sinne mutsku alle ja sit vaan tosta ruuvin päältä kiinni ja porasin noin reijät. Kyllä siinä saa vähän mittailla, että se menee oikein. Sitten kun se menee, niin se on ihan suoraan tosta kohdalla. Ja mä säädin sen sillä, että kun eka laitoin noslet kohdalle, että molemmat noslet on tossa niinku kohdalla keskenään ja sitten kun nyt kun mä käännän tän näin, niin se laseri on sit siinä keskipisteessä. Sit se on aina, että mun ei tarvitse sen jälkeen, kun mä oon kohdistanut laseripiiriin, niin sit ne on jo linjassa nää noslet, kun mä käännän tästä sivulla. Mut ihan perussimppeliä tekniikkaa. Jos joku on vähänkin perehtynyt automatiikkaa tai johonkin, niin ei kai enää kummallisimpi. Sen mä oon huomannut nyt omissa vehkeissä, kun mä oon käyttänyt. Mä oon käyttänyt vikavirtasuojakytkin katkaisemaan niin kuin pääkytkimenä. Niin ei oo mitään vaikutusta, vaikka on tämmösiä sähkövastuksia, niin et polttaisi vikavirtaa. Hyvin on toiminut vikavirran kanssa. Et jos oman laitteen tekee, niin mä suosittelen käyttää pääkytkimen tilan vikavirtaa. Niin jos jotain sattuu tai kaapeli irtoaa tai jotain, niin on se ainakin semmonen pikku ilmanen henkivakuutus. Ei muuta, jos tulee jotain kysyttävää, niin kyllä mä voin kertoa. Tällainen tää kone on. No, jos on jotain kytkentäohjeet tai jotain. Ei nää niin, nää modifikaatiot on niin vaikeet, että jos jotain vinkkiä haluaa tai haluaa tarkennusta näihin, että miten mä oon tehnyt ne, jos jollain on vastaava kone, niin voin mä kertoa, mutta kyllä mä toivon se, että sitten kun mä annan sitä informaatiota, niin se pitää olla sitten sellaiselle tyypille, ketä ymmärtää näistä sähkövaaroista. Että ei tää nyt ole semmonen homma, että tästä niinku ruvetaan vaan ruvaamaan, koska jos väärällä kytkennällä, niin voi oikeasti tehdä paljon harmia. Ja jos ei ymmärrä sähkön päälle. Että kyllä tässä niin kuin pitää vähän harrastaa ennen kuin lähtee roplaan näitä niin kuin paksusähköhommia. Mutta ei mitään. Kuvataan video taas sitten lisää, jos joku haluaa nähdä. Tästä oli pyyntöä nyt, että mä olisin näyttänyt konetta. Että miten tämä niin kuin sisäpuolisysteemi toimii. Voi nyt tässä vielä pyöräyttää tästä hitaasti, näkyy kaikki nää. Siinä on se emolevyt. Tää on nähtävästi suunniteltu johonkin toiseenkin koneeseen, kun siinä on releille enemmän paikkoa. Sitten siinä on tuo muumat viritykset. Kuuma liima härdelliä ja sitten siellä on DC poweri, Kiina poweri ja siellä tuo pääkytkin, mikä on nyt ihan vaan johdonsuoja. Sitten on nää noslet. Siellä on termopari. Ylänoslissa on vähän samanlailla. Se oli siinä.